Mä siis pelaan nyt Movie Storia. Ja täällä on Laguna. On tuossa mun friendin paikalla. Ja sitten niin... Tää on sit vasta 4. Tuolla yhdellä ei ikinä. Ei todellakaan. Joo, viestitsä perheestä vai? Joo, just se. Laguna, ai, oot ihan ok. Tsekka. Mä käyn. Lä. Yksi puolista. Mä pistän zoomille, koska tää on näkyvä. Mitäs mun moi jäbät ja tytöt. Mä en oo kovis, mut mulla vaan on kiva ja kirjoitan aina jäbät tai jäbä. Ja sitten niin mennään pelaan puvustusta. Oottakaas hetki. Nyt mä pistän tänne tauolle. Älkää hätäilkö. Missä se kannu on, missä säkin kuvasit? Eiköhän tää kannu ole semmoinen, mistä nää voit pitääkö mennä? Janku, millä sä sait tän tähän? Niinku, että toi näkyy. Eli mä kävin vähän hakemaan nopeamman kannun ja niin poispäin. Love isu. Itti saa näitä mulle faamee. Eiku start coins. Haista siinä. Hyi helvetti sulle. Hyi vittu sulla on ruma poikaista. Moro. Tuolla ei ole vitun lovei sulla. Hei, kuvaksä. Joo. Haistakaa paska vittu homot. En kuvannut. Saat nähdä YouTubesta kuvasinko vai en? Tää on sit 4. Miksi te toivottavasti jotain Movista Planet osa 3 osa ja osa 100 osa? Ei kuulu sulle, ne on mun omat ongelmani. Mä oon moi, anna niin. Mitä vittua sä oikein puhut? Joo. Ei. Upsista. Sori, putos. Mitäs vittua, nyt tulee vaan mun näppistä. Näin. En totta kai. Mä vaan, en totta kai. Aika kova, Jankko. En totta kai. Puhun veljelle. Juu.
Ankeri! Fucking nigga! Nyt vittu se turpa kiinni, saatanan gei. Mä oon kova. Alkaa näin ihan kohta. Hätätai tulee turpaan. Sillä ei. Muista, anna takas. En tietenkään anna, vitu huono. Saakeli! Vitun näköinen känny. Janku, millä sä sait tän pysyyn tässä? Janku. Mä love cute. Vittu, mä olin paljon coolempi kuin toi vitun loveisu. Eiku. Pukeudu kuin musta, mitä vittua? Pukeudu kuin neekeri. Pukeudu kuin paska-aivo. Se on tämän tyyli. Maistaa. Heippa, mun lähde vetää, jos mä en nyt saa. Ja mä en lähde vetää. Saan voiton, no niin mä oon se vähän haluan. Mä haluan lähteä vetää. Wow. Niin. What's happening? Yhtäkkiä vaan ambulanssi räjähtää. Ai vittu. Sanni, haluatko sä saada? Siis turpaa. Vitu! Homo. No mä. Vitu homo! Kuka? Helvetti! Saatanan näköinen kanni.